Koiviston Lauri nimeltään ja Kulhuan kylästä Kouvolan läheltä. Kasvinviljelytilaa pidetään tässä ja vehnää, ohraa, kauraa ja rapsia viljellään. Me valittiin puolison Hennan kanssa tää Multiva E-Forte, kun tää vaikutti silleen monipuoliselta, että tässä on hyviä puolina se lohkoautomatiikka, section control, se puolikoneen sulku sekä sit on vannasratkaisu vaikutti hyvältä. Että aikaisemmassa kylvökoneessa niin vannaspainatusta ei saanut oikein tarpeeksi, niin sit oli todella tarkka se äästys, että piti aina vähintään 2 kertaa äästää kaikki pellot. Niin nyt pystyy niin kuin äästämään kerran ja siitä tulee sit polttoainesäästöä ja ajansäästöä, että sit suoraan sen jälkeen kylvämään tällä E-Fortella, että on tykännyt. Kylvökoneen oston yhteydessä niin hommattiin sit samalla toi Trimble GFX 750 ja tässä traktorissahan ei ollut alun perin isopus yhteyttä, niin sitten kaikki niin kun itse asensin ne isopusvalmiudet sinne ja sitten voi käyttää muitakin isopuskoneita samalla traktorilla, että oikein kätevä systeemi. Kaikkien muiden varusteiden lisäksi otettiin tuo etuhara, mikä siinä näkyy, niin ollut oikein hyvä, että jos on äästyksestä jäänyt jotain pieniä paakkuja tai savikönttejä tai olkikasoja, niin se on kyllä älyttömän hyvin tasannut ja sitten se taas tasoittaa noiden vantaiden menoakin, että se on ollut oikein hyvä ostos. Multivan tehtävänohjain Seed Pilot, niin mun mielestä se on ollut hyvä, että ajon aikana pystyy muuttelemaan niitä kylvömääriä sekä jos haluaa esim. Piensiemen puolen sulkea pois käytöstä, niin se onnistuu sieltä helposti. Kiertokokeen tekohan on helppoa, että tuosta käännetään vipu tuosta eestä tuolta ulospäin, että kääntyy ne läpät siihen asentoon, että kaukalon suuntaan saa menemään sen tavaran. Sitten mennään tuolta näytöstä valitsemaan se oikea valikko ja sieltä otetaan minkä haluaa ottaakaan viljapuolen esimerkiksi, niin valitaan viljapuolelta ja sitten painetaan starttia ja sitten mennään koneen sivuun ja painetaan siitä sinisestä napista niin kauan ennen kuin siihen syttyy tai kunnes syttyy valo ja sitten punnitaan tulos ja sitten mennään traktorin hyttiin ja siihen näytölle kirjataan se grammoina se tulos. Sitten se kone laskee sen automaattisesti sen syöttömäärän sieltä. Kausihuoltohan on selkeä ja melko nopeakin tehdä, että ei ole hirveän paljon rasvanippoja, että on silleen myös huoltovapaa kone, että vantaisi ei esimerkiksi ole ollenkaan rasvanippoja, että se on tosi kiva juttu. Multivan E-Forte on ollut kyllä hyvin monipuolinen kone ja käy kyllä monille eri tiloille, koska siinä on hyvää se, että jos on oikein kova maa, niin kyllä se siemen uppoaa sinne ja sit jos on pehmeämpääkin, niin sit se ei taas mene niinku turhan syvää, että se niinku pitää sen kylvösyvyyden, että sopii eri maalajeille hyvin.